Novapoliksessa toimitilat eivät ole vain 4 seinää tai tietty määrä neliöitä. Meiltä saat toimitiloja, joissa neliöt ovat enemmän kuin numeroita ja kaikki on mahdollista. Mahdollistamme toiveenne. Tilat kasvavat ja muuttuvat teidän ehdoilla, nopeasti ja vaivattomasti. Tilamme joustavat tarpeidesi mukaan, myös tilanteesi muuttuessa, 4 kerrallaan. Novapoliksessa ei tarvitse huolehtia pelkästään työstä, koska meillä on kaikki palvelut, jotka tekevät sinun päivästä sujuvan ja nautinnollisen. Käy treenaamassa kuntosalilla, kokeile uusia aktiviteetteja tai nauti upeasta saunakokemuksesta. Kaikki palvelut löytyvät saman katon alta. Ravintolat, hierojat, pysäköintipalvelut ja paljon muuta. Novapolis on enemmän kuin työpaikka. Se on eloisa yhteisö. Yli 15 000 avaimenhaltijaa, yli 50 tapahtumaa vuodessa ja mahdollisuus kohdata ihmisiä eri aloilta. Meiltä löydät puitteet henkilöstösi kehittymiseen ja viihtymiseen. Tapahtumat, verkostot ja vapaa-ajan kerhot. Me hoidamme ne puolestasi. Tervetuloa Novapolikseen. Täältä et vuokraa vain seiniä, vaan saat modernin työpäiväkokemuksen. Täällä olet ihan tiloissa.